Tipukka on 23 senttiä, mutta jalka kädessään sulkan päässä, mikä 1,5 metrin yli. Nyt mitä siihen sanoo? Oskar Annera! Oskar Annera siellä raati. Aika. Joten ei muuta kuin jättää. Ottakaa palloon! Ja kertaa aikille terveisiä kotiin. Oi. Leevi aloittaa kyllä. Juttuja paha paikka, tuolta on siitä yli. Oskar lähtee yllättää toisen puolella. Ei hätää Oskar, tseppi. Muista tsekkarin palkinnon. Ja sanotte, annatte muutin puhelinnumeroon, niin on voidakaan tänne selostuskauppiin. Kerrotaan mielellään ylös. Kato, jos teillä on ulkoilua selostuskauppia, voidaan soittaa äänille, että se nyt on voimalla ulkoilua. No niin, se on hyvä, että meillä on varma päälle. Leevi urassa Pipossa. Leevi! Ja Oskar enää on erässä. Tää on jakaa tässä edelleen, koska tässä paikoissa ei tai jotain. Vai saadaan sanoa. Rakentaa aikana tykämpiin kaupassa. 20 senttiä edellä. Oho, siellä tuottajalle. Oi, kyllä! Leevi on puolesta. Nyt alkaa mittaa viimeistä vielä, että Oskar kyllä ottaa vauhtia hyödytä. No niin, Oskar lähtee sen bakterin tielle. Leevi saa aika Dani, jos on näyttänyt se osaa mittaa. Eikä sulle voi impulssia, että se tekisi kerran osua. Ai, siinä oli kyllä valitettavasti aika, mutta taas jättäisi vielä aiemmin. Hei, iso taplari